Tervehdys taas, lapsukaiset! Edellisestä Viz-videosta on melkein vuosi, joten täällä me ollaan taas. Ja kyllä, tämä sarja on ainakin tämän jakson ajan kommentaarivideon muodossa, joten aloitetaan. Tiedättekö te sen tunteen, kun teillä on vain 20 euroa taskussa ja te haluaisitte ostaa irakilaisen miehen? No nyt teillä on mahdollisuus siihen. Kiitos, Wish. Oletko juuri sinä halunnut harrastaa kinkiä seksiä kissasi kanssa? No sehän on kuitenkin Suomessa laillista. Mutta mistään ei vaan löydy nahkaista kasvomaskeja kissoille. No, Wish auttaa teitä tässäkin tapauksessa. Onnellisia hetkiä kissasi kanssa. Oletko koskaan miettinyt, että mistä sitä väärennettyä rahaa saa? No Wishistä tietenkin. Tai no tää on AliExpress-mainos, mut nehän nyt on käytännössä sama asia. Mä en tiedä mikä juttu Wishillä ja irakilaisilla sotilailla on, mutta tästä löytyy toinen semmoinen. Vain 19 dollaria. Toivottavasti sinko kuuluu hintaa. Tämä kuva saattaa aluksi näyttää ihan normaalilta Wish-mainokselta, jossa on vain jotain random krääsää. Mutta joukossa on Shihu Chuchuho. Koira 6 eurolla. Hei, Olavi maksoi 1500 euroa, joten tää on aika hyvä diili. Uskaltaisitteko te mennä Wishistä ostetulla sukelluspuvulla sukeltelemaan? Kuitenkin se kiinalainen lapsi, joka on tehnyt tän, on jättänyt johonkin kohtaan reijän, josta vesi pääsee sisälle ja sä hukut. Oletko koskaan miettinyt, että mistä ihmeestä mä tilaan kaikki lapset mun kellariin editoimaan videoita mulle? No Wishistä saa halvalla myös vielä äitinsä kohdussa sijaitsevia lapsia. Tässä on Donald Trump, jonka kakkareijassa on kynä. Ei mulla muuta. Miltä tää teidän mielestä näyttää? Mä veikkaan kuitenkin, että jos sä tilaat tän, sä saat höpöheinän sijasta pelkän pakkauksen. Ootko sä ikinä halunnut panna sun parasta kaveria? No, hommaa sille tällainen paita vaikka joululahjaksi. Ja muista, se ei ole laitonta, jos paidassa kehotetaan tekemään niin. Okei, nää kontit on aika varmasti jotain minifiguureja. Mutta mieti, jos sä tilaisit tän, ja joku päivä sun pihaan toimitettais tommonen kasa oikein kokoisia kontteja. Tässä taas on jotain, mitä mä voisin oikeasti ostaa. Surullinen sammakko. Paperiteline, joka oksentaa paperit suustaan. Ja seuraavaksi vuorossa 100 grammaa puhdasta kaliumia. Mutta tää kyllä näyttää joltain ihan muulta. Ja jos teiltä joskus sitä kysytään, niin kalium on alkuaine, jonka kemiallinen merkki on K, ja sitä esiintyy esimerkiksi merivedessä. Eli ette voi sanoa, että mun videoista ei ikinä opi mitään. Ootteko te ikinä istunut pelaamassa ja kelannut vaan, että olispa mulla nyt aikuisten vaippa, niin ei tarvis nousta vessaan, mutta mä en kehtaa kuitenkaan ostaa niitä kaupasta. No, onneksi niitäkin saa tilattua Wishistä. Ja ennen kuin me jatketaan eteenpäin, näitä Wish-mainoksia voi lähettää mulle Snapissa, aina kun mä niitä pyydän maistorissa. Ja voisit kyllä samalla tilata tän kanavan ja jättää videolle liken. Mä odotan kyllä. Ok? Jatketaan. Juoksenteleeko sun kana pitkin seiniä, niin kuin päätön kana? Vai skeittaako se rampeilla ilman kypärää? Nimittäin kuka ihme tekisi kanoille kypäriä? No, onneksesi Wish on olemassa, ja voit valita kanallesi sopivan kypärän 7 eri mallista. Te varmaan pystytte arvaamaan kuvasta, mikä tää on. Kyseessä on nimittäin eräs hevosen osa, jota ei voi näyttää videolla ilman sensurointia. Oletko ikinä halunnut nolata itseäsi julkisesti pitämällä päällä tyhmintä mahdollista paitaa? No tässä oli se paita, johon on printattu romanttinen kuva Pohjois-Korean alfa. Ja Trumpista. Mä kyllä tiedän miltä tää seuraava kuva vähän näyttää, mutta mä lupaan, että tässä kuvassa on vaan jotain hirsintähkää tai vastaavaa. Mutta sitten taas tää seuraava kuva. Mä en oo mikään ekspertti tällä aihealueella, mutta kyllä tää herskalta näyttää. Ja vaan 9 dollaria. Aika halpaa. Niin kuin hakisitko sä mieluummin Alkosta pullon suomiviinaa, vai tilaisitko sä Wishistä heroiinia? Te voitte kommenteissa toki kertoa oman näkemyksenä tästä seuraavasta tuotteesta, mutta mä uskon, että me ollaan vaan kaksimielisiä pervoja ja nähdään väärin. Mutta tämä jakso outoja Wish-mainoksia oli tässä. Muistakaa screenshotata talteen oudommat Wish-mainokset, kun niitä tulee vastaan, niin saatatte saada oman kuvan seuraavalle videolle. Olisi myös aika eeppistä, jos kertoisitte kommenteissa, toimiko tää video paremmin kameran kanssa, vai kommentoisitte. Videona. Hei hei kaikille! Moro, sullekin!